Wow! Oh god! Let's go! Kyllä menee. Tänään mä oon jopa ihan sisätiloissa. Ja mulla on Fafreesilta uusi fillari ja voimatesti. Sieltä tulee tämmönen laatikko mukana. Look at this! Saatiin giftboxi. Mitäs täällä on? Joku kirje. Joo, ihan yleistä höpinää. Mutta meillä tulee täällä mukana ylimääräinen sisäkumi. Arvostan tosi paljon. Ja sitten heijastimet. Fafres avaimen perä. Mä rakastan avaimenperiä. Niinku oikeesti. Ylimääräinen pinna. Tosi cool. Itse asiassa 2. Siellä on 2 pinnaa. Jarrupalat. Vielä 2 tämmöstä dust cappia. Ja sitten sulakkeet. Toi varmaan tonne. Toinen varmaan laturiin ja toinen varmaan tonne pyörän sisään oleva. Arvostan. Sitten joku vaan fillari ylös. Otetaan noin kaikki suojat pois vaan. Nips naps. Noin, mä aloin vähän tässä jo etuilemaan, eli mä laitan tuossa eturenkaan paikalleen, eli tämmönen juttu pitää ottaa siitä keskeltä pois. Ja sitten kun laitetaan tuo eturengas paikalleen, niin sitten meillä on täällä tämmöset, tässä on tämmöset pienet koukut, ja tuolla löytyy paikka niille. Ja sitten tietenkin laitetaan tää ruuvi siihen kiinni, mutteri mikä toi nyt onkaan. Sitten kans toiselta puolelta. Aukastaan sitten tää laatikko, katsotaan vähän mitä täällä on. Fafreesin paksu manuaali. Nää yleensä kannattaa lukea läpi, täällä on aika hyvin ohjeita sitten siihen. Polkimet, takavalo, tosi hyvä, nyt kun on pimeät säät, niin toi onhan pakollinen, joten siinä mielessä erinomaista. Kilikello. Tää on funny, eli siis toi on oikeesti 500 wattin moottori, mutta siihen pitää laittaa 250 wattin teksti, että se on niinku, oh my god, that's brilliant, eli siinä on niinku tarra siihen. Ei vitsi, Fafres, te osaatte tän homman, let's go, let's go. Tommonen siellä tulee työkalu, tämmönen pussukka, missä on sitten varmasti kuusiokoloavaimet ja muut semmoset. Joo, siellä tulee hyvin työkaluja mukana. Sitten meillä oli myös akku, oli tässä, aukastaan sekin nyt tässä samalla. Meillähän on ihan hyvän kokoinen akku tässä, eli 36 voltin 14,5 amperitunnin akku, eli 522 wattituntia, mikä on oikeasti varsinkin tämän hintaiseksi sähköfillariksi niin erinomainen akkukapasiteetti sit kuitenkin. Multa aina välillä kysytään, että kuuluuko niinku näihin halvimpiin sähköpyöriin siis toi akku niinku siihen pyöräpakettiin, ja kyllä, tämä akku tulee tässä pyörän hintaan, kyllä kuuluu ihan mukana. Mut joo, laitetaan polkimet paikalleen ja akku paikalleen. Ja istuin kanssa. Täällähän oli näköjään jo tänne istuimen alle laitettu ystävällisesti jo pidike tälle. Eli tää ei tarvitse kuin vaan sujauttaa sinne paikalleen, niin se menee se takavalo sinne. Tässähän on toi tommonen perinteinen DC 5,5 mm plugi ja yllättävänkin pieni laturi, eli oikeesti tää on normaalia paljon pienempi, varsinkin niinku paksuudeltaan. Niin tää on tämmönen perus 2 amperin laturi, mutta tosi kiva, että tää on niinku oikeesti aika paljon pienempi. Siis tää mahtuu niinku taskuunkin jopa. Sitten meillä olisi aika lailla jäljellä vaan tanko suoraksi. Eli se tarkoittaa sitä, että meidän pitää kaivaa tästä tommonen juttu irti. Löysytään toi ja toi ruuvi ja sen jälkeen käännetään tota. Mä tarvin 2 kättä kyllä tähän. Noin, saimme se auki. Ja nyt katsotaan vaan, että tää osoittaa suoraan tohon renkaan kanssa. Ja kyllähän se siltä näyttää, että se suoraan menee. Niin sitten me kiristetään nää 3... Me kiristetään nämä 3 ruuvia takas kiinni, että se on varmasti kunnolla kireellä, ettei se löysty kesken ajon. Tässä myös on tämmönen kiva adapteri, eli tästä saa vähän säädettyä ajokorkeutta. Eli tää soveltuu itse asiassa vähän paremmin eri kokoisille kuskeille kuin se Hailong One. Ja tämähän on pitkälti hyvin samanlainenkin kuin itse asiassa se Hailong One, ja siitä vähän kohta lisää. Sitten laitetaan tanko paikoilleen, eli tosta noin 4 ruuvia, otetaan ne auki, niin sitten tää pidike lähtee siitä irti ja sitten me saadaan tää tanko asetettua sit siihen. Näissä ruuveissa tosiaan, niin näihin on laitettu jotain rasvaa vähän kuitenkin, että se on hyvä, että
jos sun joskus tarvii ikinä irrottaa sitä, niin sä saat se vähän helpommin siitä irti, joten mä toivon, että useammatkin valmistajat alkaisi käyttää tämmöistä, että niissä olisi ihan Loctitea justiin noissa ruuveissa ja sitten just jotain rasvaa, että tosiaan ne lähtee sit kanssa, ettei ne jää tavallaan siihen metalliin ihan kokonaan kiinni. Noin, se olisi nyt siinä kiinni. Eipä tässä nyt oikein hirveämmin muuta, se on nyt kasassa. Ja sit kun sä lähdet ensimmäiselle ajolle, niin muista ottaa nämä työkalut mukaan, mitä täällä tuli. Että sä voit tosiaan varmistaa varmasti, että just kaikki ruuvit pysyy niinku kunnolla kireellä. Ja varsinkin tää on semmonen, minkä sä haluat varmistaa, että on varmasti kireellä molemmilta puolilta. On meidän etuvalo vielä näköjään, pitää laittaa paikalleen. Etuvalo. Noin, siellä on valo päällä ja tai valo on nyt kiinni ja katsotaan lähteekö tää päälle. Kyllä. Kiva. Meillä näkyy voltit ja sitten näkyy nuo akun pykälät varauksina, PAS-asetukset, eli ne on ne podinavustuksen tasot. Ne on 3 asti. Tuossa näkyy kilometrit tunnissa, kokonaiskilometrin määrä, onko meillä jotain muuta. Ampeerit ehkä. Katsotaan se vielä, että näkyykö ne. Kuinka kauan pyörä on ollut päällä. Näkyisi wattitkin. Oho, jos näkyy, niin tosi hyvä. Ja sitten on ne voltit. Okei. Hyvin yksinkertainen, simppeli näyttö, joka näyttää toimivan. Ja sitten täällä on myös tämmönen USB-latausportti, mikä on kyllä mun mielestä tosi kiva lisä. Niin sä voit ladata esimerkiksi puhelinta sit siinä. Ja sitten meillä on nämä perinteiset, nämä on niinku tää Shimanon halvin vaihtaja, eli tosta kun painaa peukalolla, niin se vaihtaa sitä ylöspäin ja tosta peukalolla tonne suuntaan, niin se vaihtaa sitä pienemmälle. Ja sitten meillä on kaasukahva myös tässä, tämmönen puolikaasu. Yllättävän hyvä grippi kuitenkin. Tässä on niinku oikeasti tuntuu, että mä saan ihan hyvin pitoa, koska mä en oikein niin hirveämmin välitä näistä tämmöisistä puolikaasuista. Mä enemmän tykkään niistä peukalokaasuista nimenomaan. Niin tämmöiset mekaaniset kaapelijarrut, koska meillä tuli ne ylimääräiset jarrupalat siellä, niin se on tosi hyvä. Sä voit vaikka mennä just niiden palojen kanssa vaikka jonnekin pyöräliikkeeseen, näyttää niitä, että hei, mun pyörään menee tämmöiset palat, onko teillä jotain tämmöisiä vastaavia myydä, niin se voit ostaa jo etukäteen sitten vaikka jotkut Shimanon palat tai mitkä nyt sitten ikinä tähän meneekään. Mä laittelen tän lataukseen ja mä lähden sitten vähän cruisailee. Mennään Kuusijärvelle. Mä haluan nyt vihdoin viimein. Täällä on aurinkoinen sää. Joten se tarkoittaa sitä, että nyt olisi aika hyvä aika. Mä oon kehitellyt vähän videoideaa tässä. Ja mä haluaisin saada sen toteutettua nyt vihdoin viimein, kun on aurinkoinen sää. Ja nyt mulla on itse asiassa uusi killarikin tässä alla. Tää on niinku siitä Hailong Oneista 1 pykälä ylöspäin. Isompaa akkua. Ja 500 wattin moottori. Ja tää tuntuu aika kivalta. Joten mä ajattelin ottaa teidät mukaan. Kun me mennään tonne Kuusikselle vähän tälle offroad-pätkää. Jesus. Vääntää. Let's go! Joo, tässä on kyllä selkeästi enemmän tehoa kuin Hailong Oneissa. Ja tää polinavustus on nyt yllättävän kiva. Oh. Hopla. Let's go! Kyllä menee. Mulla on ahteri varmaan ihan märkä. Ei tullut lakasua, ei nimittäin tässä mukana. Joo, mutta tää liikkuu tosi nätisti. Tossa näkyy watit ja kaikki. Niin hyvin selkeä kirkas näyttö. Pikaan. Mä haluan vähän näyttää teiltä, että miltä se kuvausprosessi näyttää. Okei, se tuli aika likaiseksi. Joo. Eli puhelimenahan mulla on tää Galaxy S22 Ultra. Niin tässä on tommonen 10x zoomi. Mä ajattelin kuvaa nyt sillä vähän ja näyttää teille, että miltä se oikein näyttää, kun hyödynnetään kameran kaikkia ominaisuuksia. Mulla on ideana, että mä menen kävelemään tohon pierin päälle ja mä näytän sitten, että miltä se sama lopputulos sit näyttää. Mä haluan kuvata nimittäin semmoista storylinea tästä mun repusta ja itse asiassa samalla mun kengistä. Tarkoituksena on niin kun, tehdä semmonen tarina, että miltä, kuinka pitkään mulla on ollut nämä varusteet ja miten mä niinku saan pidennettyä niiden eliniää. Nyt mä ottaa se vielä uusiksi. Tämähän on se, mitä joutuu kuvatessa tehdä tosi paljon, se, että
joutuu rämpätä edestakaisin, että sä saat kaikki hyvät shotit. Koska sä et ikinä tiedä. Ja sitten vielä otetaan yksi kerta ilmatteita. I used to think I could never move out of the city. 2 years ago I decided to do something that changed my life forever. A 5,000 kilometer road trip with an electric moped. During that trip something just clicked. I loved being on the road, the freedom, the scenery I got to experience every day was absolutely breathtaking, but there was something more to it. I had never been happier. But why? Living in a tent for a month changed my attitude towards things I own, things that I value, things that are important to me. After the road trip I started taking drastic actions. I put my house for rent, a lovely granny moved in there, but this meant I had no house to live in. What did I do? I started living in a tent. And after 1.5 years living in a tent, I wanted to have a more permanent place in the woods. So I placed my order for a tiny house on wheels, still having the option to move, but now I had the whole house with me and this has opened the door for me to this life I have now. Happy, content, eager to experience more, and I hope Fjällräven opens the door for me to experience this once in a lifetime opportunity.